tutkijalle se on, ja tämmöiselle paikallishistorian tutkijalle, niin se on ihan mieletön aarreaitta, ne tuomiokirjat. Ja mä nostan sieltä nyt muutamia asioita tavallaan, en oikeastaan, lopussa päästään vähän ihan sukuunkin, mutta muutenkaan minua ei niissä ole kiinnostanut varsinaisesti nostaa esille niitä ihmisiä, koska hehän ovat siellä tunnistettavasti olemassa ja heidän hyvinkin intiimit asiansa selvitellään. Mutta mä katson, että myös niillä lähes 200 vuotta sitten eläneillä ihmisillä on oikeus yksityisyyteen